No sitten voitaisiin pikkusen katsoa vielä hetken aikaa tota rakennepuolta täältä noin muuten, niin nyt jos me katsotaan täältä nimikkeen rakenteesta, mitä täällä oikein on oikeasti, niin mä en tiedä kuinka pitkälle meidän asiakkaat nyt yleensä näitä käyttää, mutta joillekin asiakkaille olen tehnyt tänne muutoksiakin ja ihan tota tarpeesta, koska tota, täällä on meidän toimittama tämä näkymä, eli rakenteessahan on hirveän paljon erilaisia kenttiä, niitä on niin paljon, ne ei millään mahdu tähän yhteen näkymään, ja täällä on nyt valittu tuo osat-näkymä sellaiseksi, että siinä olisi aika kattavasti tätä osatietoa, kuvaustietoa, revisiotietoa ja sitten näitä menekkiä, massatietoja. Ja sitten on erikseen tuo laitekortitabi, jossa sitten, se nyt herjailee täältä, kun täältä puuttuu jotain pakollisia kenttiä, pannaan vaikka X tonne, nyt päästään varmaan tonne seuraavaan. Eli tässä olisi sitten tilanne, että jos meillä olisi vaikka jotain venttiileitä tai pumppuja täällä, jotka sitten on moneen kertaan siellä yhdessä kokoonpanossa, mutta kuitenkin niillä on kaikilla oma paikka siellä todellisessa tehtaan lattialla ja oma tehtävä, niin silloin meillä on järkevää, että voidaan jotenkin positioida, että vähän niin kuin tässäkin periaatteessa voitaisiin positioida ykköspositio, kakkospositio, kun on samaa profiilia, että me tiedetään sitten, mikä on ykköspositioon tehtävä ja kakkospositioon tehtävä. Nimike ei silloin yksilöi riittävän tarkasti, niin sehän on se position idea. Valmistusvälilehdellä on sellaisia tietoja, jotka liittyy aika pitkälti tuonne ERP-järjestelmään. Jotkut meidän asiakkaat haluaa täyttää näitä tietoja täällä Flowssa, voidaan useitakin syitä, mutta joka tapauksessa täällä on mahdollisuus täyttää nyt tällaisia tietoja, lisäprosentti, hukkaprosentti, vaihetieto, aktiviteetti, missä vaiheessa tehtaalla tämä osa tulee kokoonpanossa ja missä aktiviteetissa siinä vaiheen sisällä purku- ja määräriippuvuuskin on täällä. Joka niitä tarvii, ne voi täältä näitä tietoja täyttää. Varaosavälilehdellä taas sitten kerrotaan, että onko tämä osa tässä kokoonpanossa tuolla rivillä varaosa vai ei. Tämähän voi olla määritelty varaosaksi nimikkeen kortilta, mutta sitten kuitenkin viime kädessä se, että onko tässä se ruksi määrää sitä, että tuleeko tämä varaosaluetteloon vai ei. Välttämättä kaikissa kokoonpanoissa tämä nimike ei kuitenkaan ole varaosa, vaikka se on määritelty oletusarvoisesti varaosaksi täällä. Tämän nimikkeen kortillahan on tuo varaosaruksi, jossa voidaan kertoa, että tämä olisi varaosa, mutta ei välttämättä kaikissa kokoonpanoissa. No sitten on konfigurointivälilehti täällä, jos on konfiguraattori käytössä, niin silloinhan me voidaan tänne sitten kertoo näitä ehtoja, että millä ehdoilla, millä valinnoilla, myynnin valinnoilla tulee tämä osa tänne kokoonpanoon. Saadaan tämmöisessä geneerisessä rakenteessa määritelty, että miten se geneerinen rakenne muotoutuu näistä osista riippuen myyjän tekemistä valinnoista. Sitten on vielä lisätiedot kohta. Tämä liittyy sitten jo ERP-siirtoihin. Niin täällä voidaan muun muassa määritellä siirron estoa. Tässäkin on rakennekohtainen esto, että jos tämä nimike vaikka on muuten menossa aina siirtoon, niin voidaan kertoa, että klik. Tässä rakenteessa se muuten ei menekään siirtoon. No sitä ERP-siirrosta, niin voitaisiin tässä nopeasti katsoa vielä tämä idea, että esimerkiksi tämmöinen nimike, tuolla kohdassa siirto, tämähän kertoo nyt, että tämä on viimeksi siirtänyt ERPiin tuollaisella päivämäärällä, tuollaisella kellonlyömällä. Ja tuolla siirron estollahan mä voisin estää sen, että tämä nyt ei sitten tästä lähtien enää ikinä mene sinne ERPiin. Eli tämä kertoo, että tämä on nimikkeenä siirtynyt. Sitten taas jos haetaan tämä rakenne, jossa tätä nimikettä on käytetty, tuossa on tuo nimike, jota on käytetty tässä rakenteessa, niin me voidaan täältä sitten katsoa, että tämä nimike, tämä
emonimike siirto ei ole siirtynyt koskaan. Eikä ole siirroistakaan päällä, se olisi siirrettävissä. Mutta tämä rakenne taas kertoo, että tuo 10119 ei ole siirretty tässä rakenteessa, vaikka se oli itsessään niin kuin nimikkeenä siirtynyt ERPiin. Tuo kertoo, että se on siirtynyt.